Tervetuloa tänne Tuskan Päkkärille, josta mä kaappasin kainalooni Aleksin ja Kapen Dirtistä. Hyvää päivää. Kiitos, kun järjestitte aikaa pikku chatille. Teillä on ihana Dirt Rock-yhtye, josta mä haluaisin kuulla teiltä vähän lisää. Rock on semmonen sana, mikä tulee teitä googlettaessa ensimmäisenä vastaan, mutta mun mielestä se on jotenkin tosi laaja umbrella-termi. Niin voisitteko vähän kertoa Dirtin musiikista silleen ympäripyöreästi alkuun lisää? Mä oon tykännyt muotoilla se jotenkin sillä tavalla, että heavy-taustan omaavat ihmiset on ruvennut soittaa rockia. Eli se on aika raskasta, mutta ei se kuitenkaan niinku, ei se ihan full on heavyä oo mun mielestä. No ei, tai niinku heavy-hetket ovat olemassa, mutta miten mä niinku kuvailisin on extra hard rock with riffs, että se on aika pitkälti, niinku extra raskasta rockia. Kyllä joo. Et se on ollut semmonen, kun oon itekin kyllä miettinyt, että mikä se homma tää nyt on, mutta sit samalla on sillä, mitä väliä. Juu, ja siis niin kuin mulle ainakin henkilökohtaisesti on yksi hailee, että niputetaanko johonkin niin kuin hevin tai grungen alle. Ei ole mitään merkitystä. Mä koen itse, että mä oon rockibändissä laulaja. Joo. Se on aika lailla se, mitä mä tykkään sit siitä ajatella. Että... Just näin, ja sit meidän logo on kuitenkin aika meru. Niin. Et siinä on se, niin mut sit niinku... Niin. Kieltämättä. Joo. Kyllä. Mut joo, en mä tiedä, mun mielestä se ei ehkä ole meidän määriteltävä asia välttämättä. Tai meillä ei ole mitään fansia sellaista omaa genreä varmaan, että rockibändi. Joo. Eikä sitä nyt aina tarvii laittaa mihinkään semmoiseen selkeäseen boksiin, mutta mun mielestä rock on jotenkin niin iso sateenvarjotermi, että oli hauska saada tähän vähän niin kuin lisää semmoista taustaa, koska munkin mielestä teidän musiikki on yllättävän raskaasta sille niin kuin Wikipedia rock-termille. Miten Dirtin kesä on mennyt tähän mennessä? Me ollaan hetkinen, nyt on heinäkuun 1. Kyllä. Me ollaan oltu treeniksellä ja duunattu uutta musaa, basically. Se prosessi meillä on nyt tässä, että me luonnostellaan seuraavaa levyä kasaan ja vaan duunataan musaa. Kyllä. Paljon. Ja tänäänkin niin debytoidaan 2 aivan uutta biisiä keikalla, jotka tuli valmiiksi tässä 2-3 päivää sitten. Niin lähdetään suoraan testaan. Se on niinku jump into the fire meiningillä nyt, että Joo, kyllä, täytyy kertoa sanoja. Edges, mutta vedetään. Toki se kertoo myös siitä, että ne on ihan hyviä ne uudet. Kyllä. Ja siis meillä on ollut ihan sairaan kivaa viime aikoina kyllä tehdä uutta musaa ja olla oltu aika fiiliksissä siitä, että mitä tullaan tulevaisuudessa tekemään. Että vähän lisää demotusta on edessä. Se on meidän kesäsuunnitelma nyt niin kuin tämän Tuskan lisäksi tietysti. Meidän piti olla jo 2020 Tuskassa, mutta silloin kukaan ei kyllä tuskaillut muualla kuin kotona, niin se jäi sitten väliin kaikilta, mutta nyt ollaan viimein täällä ja se on kyllä todella siistiä. On, ehdottomasti. Voisitteko jakaa vähän Dirtin syntytarinaa mulle? Mistä tää kaikki lähti ja miten te olette päätynyt tänne? Niin. Joo, no siis Kappe ja Benny ja Allu, eli Kappe on kitaristi ja Allu rumpali ja Benny on basisti. He on soittanut yhdessä varmaan siis 15 vuotta jo kohta. Joo, 13-vuotiaasta lähtee, 7-luokalta. Niin. Kyllä. Et niin kun historia on todella pitkä ja heillä on ollut sellainen bändi, thrash metal bändi, tai en tiedä onko se crossover vai mitä se nyt sit on, mutta Nuclear Omnicide tsekkaa, ihan sairaan hyvä bändi. Niin alun perin ja sitten pojat sai sellaisen idean, että ruvetaan soittaa rockia. Se oli Rakkauden kesällä 2016. Kyllä, Rakkauden kesänä 2016 tuli sellainen idea, että pojat kuunteli Def Leppardia koko kesä ja oli silleen, että ei, rocki on muuten aika siistiä juttu. 4/4 komppia ja isot riffit, se on siistiä, niin ruvetaan duunaan tällaista. Ja ne soitti Kapelle, tai pisti tyyli viestiä, että sä oot meidän kitaristi ja treenit maanantaina. Joo, siis se oli Nuke treenien jälkeen, että se oli tosiaan Seba ja Allu tavallaan kekkasi, että hei, vois tehdä tämmöisen homman. Sitten me oli Nuken kanssa
treenit ja sitten treenien päätteeksi niin Allu sanoi mulle aika lailla sanatarkalleen, että hei, me perustettiin Sevankaan rockibändi, sä soitat siinä kitaraa. Mä oon silleen, että selvä homma. 3 päivää sen jälkeen oli eka treenit ja me tehtiin 3 biisiä. Ei Kapelta edes kysy. Joo, ei. Se on ilmoitettiin. Ja... Kappe vaan soittaa. Kyllä. Joo, kyllä. Joo. Kyllä joo. Sitten 2017 pojat haki laulajaa vähintäänkin tällaisella ponnekkaalla ilmoituksella, että maailman paras rock-yhtye. Haetaan laulajaa maailman parhaaseen rockibändiin. Niin, siis maailman paras rockbändi etsii maailman parasta rocklaulajaa. Joo, just. Joo, ja sitten se oli siis niin sillä rotsi auki. Ei ole yhtään ollut takki auki. Mutta joo. Ja sit mä bongasin sen ja mä olin silleen, että nyt on muuten korni-ilmoitus. Mutta mä tiedän, nämä jätkät ja noi on ihan sairaan hyviä soittaa. Mun on pakko hakea tohon. Mä oon itse asiassa alun perin rumpali vielä kaiken lisäksi. Joo, mä oon 12 vuotta soittanut rumpuja eri bändeissä. Ja mä oon halunnut laulaa siinä vaiheessa, niin kun eletään tätä niin 2017, niin monta vuotta jo. Ja sitten mä näin siinä tää tulevaisuus edessä. Toi on niinku vitsi, mun on pakko hakea tohon juttuun. Ja sitten mä lähetin demon ja sitten oli reenit ja sitten se oli niinku siinä aika pitkälti. Okei. Joo. Se oli kyllä. Niin, en mä tiedä mitä mä olin sanomassa. Mut joo, siinä pääpiirteittäin. 2018 oli eka keikka sitten Onteroksessa Helsingissä. Ja niin kun, et virallisesti bändi on niin kun 5 vuotta ollut tälleen tavallaan julkisessa toiminnassa kohtapuoliin. Joo. Eli aika tämmönen miten se sanoisi, vaatimaton menneisyys, että boom, with the best, let's go. Joo. No mut siis sillä kärjellä lähettiin ja kai mä oon sillä kärjellä edelleenkin. Joo, kyllä, ehdottomasti. Jossain mielessä. Kyllä. Hei te kumpikin laulatte, Aleksi liidaa ja Kappe omin sanoin hoilottaa, niin minkälainen laulutausta teillä on? Saatko Kappe vaikka eka, jatketaan kohta meidän laulavasta rumpalistamme, mutta... Niin, mun laulutausta. Siis mähän en niinku... En mä tiedä niinku laulamisesta mitään. Että mä vaan hoilaan. Tai siis niinku laulan. Et en oo siis koskaan... En niinku ehkä identifioidu silleen, että olen laulaja, vaan se on enemmän vaan semmonen juttu, mitä on tehnyt sen yhteydessä, kun on soittanut. Ja sit kun just perustettiin tää bändi, niin oli semmonen, että hei, stemmoi, että nyt vois niinku vähän laulaa. Ja sit mä oon vaan oikeastaan laulan stemmoja ja huomannut, että kyllä mulla siellä sävelkorva on ja jonkin verran ääntäkin. Sitten on ollut kiva huomaa, että se on niinku jotenkin luontaisesti myös kehittynyt tässä vuosien saatossa, kun on tehnyt musaa ja niinku, toki se on just haastanut itseäänkin. Mutta en ole sillä lailla niinku, mitenkään määrätietoisesti treenannut laulamista niin kuin mä olen treenannut kitaraa. Semmonen tausta, mutta ehdottomasti kiinnostaisi uppoutua syvemmin esimerkiksi laulutuntien parissa, ja koska mä oon huomannut, että suosittelen lämpimästi. Olen huomannut, että se on tosi kivaa ja haluaisin olla vielä parempi laulamisessa. Joo. Kyllä. Tällaiset asiat kyllä lämmittää äänikootsin sydäntä tosi valtavasti. Sä sanoit, että sä et ole käynyt laulutunneilla, mutta mistä sä otat sitten laulajana vaikutteita? Onko sulla jotain idolia tai ääni-ihannetta? Mitä kohti sä gravitoit, minne sä meet? No siis, kyllähän mä laulaa aina noita country-biisejä yksin reeniksellä. Joo, Willie Nelson ja Kyllä. Mutta siis sitä mä itse asiassa kyllä teen, mä hoidan noita country-biisejä ilman yksinään. Singer-songwriter-tyyppistä meininkiä, Kappe fiilaa sitä tosi paljon. Joo. Okay. En puhu enempää sun puolestaan. Joo, ei, mutta siis hyvin sanat, koska mä en olisi välttämättä itse tajunnut ne. We fulfill each other. Mutta yes indeed. Siis mä tykkään monenlaisesta laulusta ja sitten on vaikka semmosia mestarilaulajia, kuten vaikka Jeff Scott Soto, jolla on erittäin kiva ääni, mutta eihän mä niinku ikinä vois taipua semmoiseen. Että mä oon vaan enemmänkin laulannut ja huomannut, että okei, mun ääni kuulostaa täältä ja selvä homma. Ja sit jossain vaiheessa alkaa olemaan enemmän myös sujut sen kanssa, miltä kuulostaa ja ehkä jotenkin hounata sitä eteenpäin. Mutta joo, kyllä mä niinku kuuntelin paljon countrya ja kaikkea Willie Nelson ja Waylon Jennings ja niinku kaiken näköistä. Joo.
Mutta eihän siinä siis, kuulostaa siltä, että sä oot gravitoinut tosi luonnollista kautta ja semmoista, että mikä tuntuu hyvältä, niin sitä kautta laulamaan. Ja siis sehän se on se palo ja se kipinä, mikä pitää olla alussa ja sitten päättää, että mihin sitä lähtee jalostamaan. Niin. Ja tekstolle pikkuhiljaa vaikka uskaltaisi enemmän. No vaikka jos joskus voisi tehdä jotain soolokeikkoja, missä laulaa ja soittaa kitaraa, se olisi hauskaa. Nyt on ollut easy sille keikolla, kun siellä on hirveä ryminä ja räminä lavalla ja sitten Aleksi liida ja sitten on vaan siellä taustalla silleen Kyllä. Mutta sitten se lähtee. Hei Aleksi, sä sanoit, että sä oot ollut rumpali, niin miten tää lauluhomma nyt sitten tuli kuvioihin mukaan? Se tuli varmaan joskus vähän reilu 10 vuotta sitten. Mä huomasin vaan silloisen bändin kautta, kun mä jotain taustalauluja rupesin oikeasti siis eka kertaa vetämään, niin sitten mä tajusin, että hei hetkinen, mä osaan laulaa ja lamppu syttyi silleen pään päällä. Että, niin kuin, ei vitsi, tämähän on kivaa. Ja silloin aivan erityisesti mä sain fiiliksi tosi paljon Scott Weilandin laulutyylistä Stone Temple Pilots Velvet Revolver lauleja. Niin mä kävin sitten niitä biisejä sjungaileen yksin reeniksellä ja haaveilin vähän laulamisesta ja silloin oli myös jotain sellaisia bändivirityksiä myös, että oli, niin kun olin laulajana muutaman keikan jo silloin. Mutta silloin niistä olosuhteet ei tuolla mun kotikaupungissa Rovaniemellä sit ollut sellaiset, että olisi ollut niinku oikeita tyyppejä siihen hommaan, niin mä vähän niinku sysäsin sen sitten syrjään ja päätin, että ehkä mä soitan rumpuja sitten. Ja sitten silloisen bändin kanssa muutin Helsinkiin yhdessä heidän kanssaan ja se oli niin kuin oikeinkin mukavaa pitkän aikaa, mutta se hiljalleen rupesi sieltä sitten niin kuin nouseen taas tämä niin kuin lauluajatus. Et mua on jotenkin kiehtonut tosi paljon aina se, että kun on niin kuin itse se instrumentti ja niin kuin, omia tunteita voi niin paljon niin kuin kanavoida nimenomaan laulamisen ja niin kuin erilaisten tekstien ja fiilisten kautta, mitä pystyy tuottamaan itse omalla suullaan ja kropallaan ennen kaikkea, koska laulaminen on kuitenkin koko kropan duuni. Niin, kyllä mä sitten heittäydyin siihen täysillä mukaan. Varsinkin kun tämmöisiä jamppoja löytyi vielä, niin se oli niinku ihan selkeä. Että kyllä. Joo, siinä se tausta suurin piirtein. Vähän niin kuin siellä on ollut kipinää kytenyt koko ajan, mutta se vaati sitten tämmöisen tukevan ympäristön, missä se lähtee kukkaan. Joo. Ootko sä ottanut laulutunteja koskaan? Oon ottanut kyllä useamman ehkä 6-8. En ihan hirveästi. Sen verran, että mä opin oikeanlaisen tekniikan ja myös vähän semmoista syventävää erilaisia tyylejä ja niin kuin tekniikoita on käyty läpi. Mutta kyllä pitäisi vielä käydä. Se on ihan mun mielestä hyvä käydä säännöllisesti, sille sanotaan vuoden aikana edes käydä vähän niin kuin virkistää muistia niin kuin kerran tai pari edes. Kyllä. Se olisi ihan hyvä. En ole nyt pitkään aikaan käynyt. Niin on käynyt kyllä, joo. Ja siis kukaanhan meistä ei ole valmis. Siis oli se sitten kitaristi, pianisti, laulaja, basisti, kirjailija, kuka ikinä, mutta niin kuin se, että me voidaan aina kehittyä siinä instrumentissa. Kyllä. Ja siis mä tiedän monta lauluopettajaa, keillä on lauluopettaja. Joo. Ja siihen on hyvä suhtautua ihan semmoisella, että tulee vaan uusi objektiivi ja niin kuin katsotaan mihin se vie. Joo. Mutta tuleeko teillä, miten Dirtin kappaleet syntyy? No yleensä kitaristeilla on riffi tai melodia, josta me lähdetään yhdessä sitten rakentaa biisiä treeniksellä. Ja yleensä mulla on joku lauluidis tai ehkä jo kitaristeilla tai basistilla tai jollain on se lauluidis siihen ja sitten ruvetaan sitä niinku maalailemaan. Ja mä teen tekstit yleensä kanssa. Tää on niinku se peruskaava, mutta se on kyllä poikennut siitä monta kertaa, että ihan niinku voi mennä monellakin eri tavalla, mutta yleensä riffi tai melodia. Joo, kyllä se yleensä se on se niinku Dirtin raamattu alkaa silleen, että ensin oli riffi, sitten tulee komppi. Sitten tulee vasta komppi. Joo. Yleensä se on aika tällä lailla, että me tehtiin. Nykyään me tehdään enemmän just tosi kollektiivisesti, että mennään yhdessä, niin kuin, että on monta kokkia keittämässä keittoa samaan aikaan.
Ja se on ollut tosi kiva tehdä silleen. Ja toki se on haastavaa niin kun löytää ne niin kun menetelmät ja tälleen, kun yhtäkkiä joku jossain nurkassa tekee jonkun pudum ja sitten yhtäkkiä se tulee joku kertsiriffi ja sitten yhtäkkiä kaikki muuttuu ja sitten tulee lisää ideoita ja sitten se on semmoinen, että yhtäkkiä niin kuin ilmassa on silleen hirveästi kaikkea ja sitten, sitten sieltä koitetaan jotenkin silleen otetaan toi ja sitten otetaan tää ja kyllä kokeillaan ja hello. Kohta. Ja näin. Mutta sitten tehtiin aikaisemmin silleen just, että vaikka me ja Seba tehtiin se kotidemo ja tiettyyn pisteeseen asti ja sitten tuotiin niitä treenikselle ja sitten ruvettiin sitten yhdessä seulaa ja tämmöistä. Kyllä. Mä sanoisin, että ehkä tässä näkyy myös se heavy-tausta, että te olette lähtenyt sieltä riffien maailmasta tavallaan liikenteeseen. Ja sitten hän on tehnyt niinku just tällaisia kotidemoja, missä on niinku 8 eri riffiä yhdessä biisissä ja sitten on niinku hirveän pitkät soolot ja niinku, että sitä kitaratavaraa löytyy hirveästi. Niin se on ollut se lähtökohta, mutta kyllä me niinku selkeästi enemmän on niinku siirrytty siihen laulupohjaiseen meininkiin kanssa, että vaikka riffi on varmaan edelleen se, mistä kaikki lähtee. Ensin oli riffi, sitten vasta komppi. Niin sen jälkeen tulee laulut yleensä heti mukaan jo tässä. Et niinku, joo. Siinä näkyy se tausta, heavy tausta. Joo, ja se on tohon voisin vielä vaan lisätä, että se on just kun on tosi on tosi pitkään tehnyt musaa sillä tavalla, että ensin oli riffi, just kun on tuo heavy tausta ja että se on vaan se koko. Mutta sitten just tällä kun itsekin on kehittynyt vaikka vähän muusikkona ja musiikin tekijänä tässä vuosien saatossa, niin sitten huomaa silleen, että vaikka että tapa miten on aikaisemmin tehnyt musaa, että just not cutting it anymore, ettei oikein inspiroi. Ja sitten on vaikka lähtenyt kokeilemaan, että tekee jotain singer-songwriter-kamaa. Ja sitten on tavallaan sitä kautta löytänyt uusia menetelmiä tähän musaan. Ja sitten on toki ollut semmosia, mulla käy usein silleen, että mä niinku alan tekemään musaa, jota mä en sitä kuuntelis. Sitten on silleen, että voihan nyt, että johan on markkinat. Mutta sitten kuitenkin, jos siihen pystyy suhtautumaan semmoisella tapaa, että tässä voi olla hyviä juttuja, joku toinen saattaa kuulla siitä asioita, mitä mä en. Koska se on niin jotenkin henkilökohtaista ja sitten siinä on jotain omia epävarmuuksia ja kaikkea tämmöistä aina kytköksissä tommosissa hommissa, että tavallaan jos itse silleen mailaa puristamalla puristaa niin biisi ulos, joka oikein tunnu hyvältä, mutta joku toinen saattaa kuulla siitä jotain juttuja, mistä voi sitten poimia asioita ja hei, mitä mulla tuli tämmönen idis ja sitten onkin silleen, että the best thing ever. Joo, kyllä niin kuin meidän parhaat hetket on ehdottomasti sellaisia, että tulee yksi riffi ensin ja sitten toinen on silleen, lamppu syttyy taas pään päälle ja sitten tulee toinen riffi ja sitten mä keksin laulumelodian siihen, oho, ei hemmetti, nyt on muuta aika hyvää meininkiä ja niin kuin, sitten se tulee valmiiksi silleen borderline siinä yhdessä päivässä, yhdessä hetkessä. Kyllä ne on varmaan siisteimpiä hetkiä, mitä on olemassa. Et siitä momentumista otetaan kiinni ja se juna lähtee liikkeelle. Joo. Hei, meidän on kohta valitettavasti ihan pakko lopettaa. Ja mulla jäi niin jotenkin mielen päälle niin paljon kysymyksiä, mä toivon, että me voidaan tehdä uudelleen haastis, mutta mä haluaisin nyt, kun te olette puhunut paljon tästä kirjoittamisesta ja biisin synnystä, niin antakaa kuulijoille, katselijoille nyt vaikka jotkut yhdet vinkit, koska writer's block is no joke. Niin kun ei lähde Kappe, mitä sä teet? Kun ei lähde Aleksi lyrsyt ja melsut liikkeelle, niin mitä sä teet? Mun tekisi mieli antaa tähän tällainen vähän toksinen vastaus, että eroa tai niin kun koe joku menetys tai niin kun joku kauhea pettymys elämässä, niin se inspiroi, koska niin se vaan valitettavasti on, niin se mullakin on. Et niin kun, mut eihän nyt sellaista voi sanoa, et en mä tiedä, niin kun, vaikka just sanoin kyllä, mut niin kun, se siis elämän nurjapuoli inspiroi ainakin mua ja mä kirjoitan siitä hyvin paljon muutenkin, niin kun ajatuksia ja fiiliksiä ylös niin kun ihan lyriikoiden ulkopuolellakin. Mutta en mä tiedä, ajattele sellaisia asioita, joilla on sulle oikeasti merkitystä ja mieti, mitä sä haluaisit niistä asioista sanoa, ainakin lyriikkapuolella. Se on sellainen asia, millä mä oon monesti saanut niin kuin aika
äkkiä jotenkin luistamaan sen niin kuin kirjoituskynän, että hetkinen, tää on muuten aika siistiä, mä haluan kirjoittaa tästä aiheesta, tästä näkökulmasta ja kritisoida sitä tai niin kuin jotenkin ylistää sitä tai mitä nyt ikinä. Kyllä. Joo, toi writer's block juttu on kyllä semmoinen, että jos siihen löytyisi joku maaginen vastaus, mitä voisi käyttää joka kerta, niin hyvä. Mutta kun se ei ihan toimi silleen, että se on jotenkin joka kerta, niin täytyy löytää uudestaan se joku ulospääsy siitä. Että se on niin, ettei löydy oikein mitään semmoista tee näin ja sitten you'll be fine. Kyllä. Vaan se on just se, että joka kerta täytyy sitten hakkaa päätä seinään uusiksi, kunnes jotain tapahtuu. Ehkä sitä itse kehittyy vaikka henkisesti ihmisenä johonkin suuntaan ja miettii omia tunteita ja tämmöistä ja katsoa mitä sieltä tulee ja ne. Eli mennä syvälle sisimpäänsä ja ottaa tilannekohtaisesti, mikä on milloinkin merkityksellistä ja tärkeää. Mikä puhuttelee. Laitan tuohon allekirjoituksen Kappe Koutonen. Kyllä. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin mä päästän teidät tuskaelämässä eteenpäin sanan monessa merkityksessä. Ja kiitos ihan hirveästi haastiksesta. Me tullaan Jeminan kanssa fanittamaan teidän keikkaa myöhemmin tänään ja oikein mukavaa lopputuskaa teille. Kiitos paljon ja kiitos samoin. Kaikkea hyvää. Heippa!